Tomi Maanoja Kuopion palloseurasta terve. Futis on iso osa elämääni. Se ei kuitenkaan kestä ikuisesti. Futisuran aikana opiskelu on tärkeä ja järkevä panostus tulevaisuuteen. Siksi olen valinnut Savonian. Valitse sinäkin. No niin, aloitetaan lehdistötilaisuus ja KuPSin avaus kotona kotivoitto. VPS liiga avaus tänään. Juho Mäkelä, miten kommentoit päivän peli? No mun mielestä kohtuu tasainen peli. Se on meille kuitenkin suuri pettymys, että me avataan kausi tappiolla. Meillä on loistava priisi, semmoiselta hyviä tuloksia. Pelattu hyvää futista ja meillä on tosi potentiaalinen joukkue tänä vuonna, mutta eka puolella oltiin vähän teille jotenkin jäljessä. Me puhuttiin tuosta KuPSin vasemmasta laidasta, että se on vaikea. Se on tosi vaarallinen, mutta silti sieltä niitä keskityksiä tuli, oltiin vähän siinä, otettiin vastaan. Sitten erikoistilanne ratkaisi toisella puolella ja niitä oltiin painotettu myös. Saatiin itsekin niitä jonkun verran, mutta lopussa varsinkin oli pari vaarallista tilannetta. Mutta jos tuota nyt ajattelee, niin ehkä me ei sitten ansaittu sitä tasoitusta tuossa, että kyllä niin kuin KuPSilla kuitenkin oli ehkä niitä tilanteita enemmän. Niin, tämä oli teille liiga-avaus. Miten kommentoit, pääsittekö liigarytmiin kiinni? No vihdoinkin, nyt saatiin tämä kausi auki. Että meillähän siirtyi kauden avaus 11 päivää, kun eka peli peruttiin HIFKia vastaan. Et tietysti kovat odotukset oli ja oli latausta peliin paljon ja oltiin pitkään valmistauduttu tähän. No se positiivinen, että nyt on kausi saatu auki, mutta paljon parannettavaa on ja eka pelissä tappio tulee, niin se tarkoittaa sitä, että seuraavissa pelissä panokset on entistä kovemmin. Niin, suht vähän teillä oli kuitenkin, jos rehellisiä ollaan, niin maalintekopaikkoja. Lopussa tuo kulmahässäkkä, mutta todella vaarallisia paikkoja. Oliko teidän sinun mielestä? No, niin kuin noista erikoistilanteessa se hässäkkätilanne metrissä pallo, että kyllähän siitä pitää tehdä. Ja sitten tietysti mulla oli tuossa semmoinen paikassa tuossa etutolpalla, että keskitys tulee jalkaan, niin kyllä mä siitä palloa olisin laittanut pussiin, mutta se meni ohi, että se keskitys. Että ei meillä semmoisia niin paljon vaarallisia tilanteita KuPSilla, että kyllä sillä pysyttiin. Vähän niin kuin ei oltu niin vaarallisia kuin olisi pitänyt olla. Et niin kuin pidettiin palloa alhaalla, mutta ei saatu sinne siellä ylhäällä sitten sitä hyökkäyspeliä. Eikä saatu niin paljon niitä keskityksiäkään, mitä ollaan saatu harjoituspelissä. Miten kommentoit omaa kuntoa? Tiedot Vaasasta kertoo, että nyt on todella hyvässä kunnossa. Miten itse kommentoit tätä? No fyysisesti loistavassa kunnossa. Eli sanotaanko, että samassa kunnossa 2010, kun oli mun paras kausi Suomessa ja sanonut terveenä koko talve. Tehnyt kovaa pohjakunnon itse, ollut joukkojen mukana maaliskuun alusta asti, että intoa ja motivaatiota täynnä, loistava fyysinen kunto, joukkue on potentiaalinen, meillä on mahdollisuudet tällä kaudella mihin vaan, mutta nyt meillä on tietenkin, tämä on ensimmäinen takaisku niin sanotusti tähän kauteen ja nyt pitää näyttää joukkueena, että miten me tämä käsitellään ja sitten ensi viikolla kun kotipeli on, niin pitää sitten parempi. Okei, annetaan sinne tänne vähän nuoremmalle herralle mikrofoni. Saku Savolainen, miten kommentoit tämän päivän peliä? No se oli vähän sellainen, mitä me odotettiin, että tiedettiin miten Vaasa tulee tänne pelaamaan ja käytiin läpi, että miten meidän lähtee pelaamaankin Vaasaa vastaan. Että mun mielestä me onnistuttiin hyvin siinä ensimmäisellä ja toisella jaksolla, että tietysti voidaan vielä kautta kohti parantaa tuo ehkä pallollista peliä, että päästään ylemmäs pelaamaan pallon kanssa, mutta mun mielestä ne on sitten oikein hyviä. No puhutaanpa sinusta sitten. Taisi olla kolmas liigamaali ja tällä kaudella toinen vielä päällä. Mitenkä kommentoit tuota maalia? No se oli just tuommoinen kulmasta Pete pisti aika loistavan pallon siihen muutaman metriin ja tosiaan ei ollut oikein ketään sinne lähellä pitämässäkään mua, niin eikö se ole kovin vaikea pistää palloa maalle? Niin oletko sinä nyt harjoitellut tuota pääpeliä niin kuin enemmän? No ei sitä nyt kirjallisesti pelkkää pääpeliä harjoittelua, mutta se on ollut oikeastaan koko ikäni semmoinen, että on ollut hyvä sen. Mitenkäs koko joukkueen tilanne, että nyt jos Pekku luo, miltä joukkueen fiilis tuntuu tällä hetkellä? No onhan se hyvä, että kotiavaus tietysti vähän jännitystä on ilmassa, että kausi ensimmäinen peli kotona. Mutta mun mielestä hyvin
selvittiin siitä ja oikein loistava fiilis on nyt, että ensimmäinen kotipeli ja voitto tulee siitä, niin onhan se loistava fiilis. Onko pelaajille kysyttävää lehdistöllä? Ellei, Juho, hyvä. Kauden jatko. Kiitos. Sama Saku. Kiitos. Niin ja VPS:n päävalmentaja Olli Huttunen, miten sä näet pelin tänään? No joo, tiedettiin mihin paikkaan tullaan. Eli ei tämä niille helppo paikka ole ollut, vaikka viime syksynä 1-0 voitto otettiinkin. Niin aina me täällä vaikeuksissa ollaan oltu. Jotenkin näytti, että kenttä oli, me on totuttu, että tämä on nopea ja vikkeellä alusta, mutta tänään oli raskas, että rouhetta paljon pinnassa. Ja varmaan näkyy molempien joukkueiden pelaamisessa, että pikkusen tuota välillä, varsinkin eka jakso vähän hidasta, mutta tuota, KuPSi varmaan ansaitsi 1-0 voiton. Niin kuin sanottu, varmaan pieni hallinta, muutama tilanne enemmän, mutta paremmalla onnella olisi voitu jotain saada mukaan. Niin kuin sanottu, ne viime hetken muutama paikka tökätä maali, niin olisi voinut jotain saada mukaan, mutta kun ei niistä tökännyt, niin ei mitään ansainnutkaan. Eihän tämä pelillisesti meiltä mikään mahtisuoritus ollut ja tuota, mutta et ne erikoistilanteet, mitä käytiin läpi, mitä painotettiin, niin tuota, niistähän se tietysti KuPSi pääsi rankaisi, ei niistä muutamista muista paikoista. KuPSi on nyt luettanut 2 peliä molemmat erikoistilannemaaleilla. Se osoittaa osittain sitä, mikä vahvuus KuPSilla on erikoistilanteessa, että varmaan niin kuin liigan yksi fyysisin joukko, jos ei fyysisin. Mutta niin kuin sanoin, onhan tässä kausi on alussa ja paljon tekemistä tuossa pelillisissä asioissa. Ehkä siinä lopussa sitten vähän näkyy sitä vepsua, mitä pitäisi näkyä, mutta alku oli varovaista ja tuota, hirveästi virheitä, niitä nyt on turha ruotia yksittäisiä pelaajia, mutta hirveästi virheitä, varsinkin keskialueella menetettiin palloa, ei päästy kääntymään, ei päästy rakentamaan hyökkäyksiä, sitä kautta KuPSi pääsi niistä tavallaan vastahyökkäyksiin. Et varsinkin sillä alueella meillä on niin paljon tekemistä pelin avaus ja keskialueen pelin kääntäminen, niin siinä tuli paljon virheitä, mikä näkyy ensimmäisellä puolella, että ei päästy tavallaan sinne hyökkäyssuuntaan. Mutta niin kuin sanoin, niin loppu sitten vähän näytti sitä aktiivisuutta ja vaarallisuutta, mikä joukkueesta pitäisi löytyä 90 minuuttia. Tänään ei löytynyt. Niin Juho Mäkelä sanoi, että pre-season meni hyvin, mutta tuliko tässä nyt liian pitkä tauko sitten kovien pelien välillä? No ei siitä. Meillä on ollut 2 peliä tässä välissä, 2 hyvää peliä. Ei siitä ole kysymys. Ei sen taakse ei voi mennä. Miten nyt katsot paljon vaihdoksia viime vuotta, miten joukkue hitsautunut yhteen? No kyllä siinä hyviä asioita, mutta tuota, tässä on paljon uusia pelaajia ja ne uudet pelaajat on ollut paljon pois, että se on tässä vähän ongelma. Siellä Eero Tamminen ei ole 3 kuukauteen ollut mukana, joka laskettiin yhdeksi meidän niin kuin vakioavaajaksi ja sitten tässä on ollut paljon muitakin ongelmia. Mutta että on pikkuhiljaa saatu pelaajia kuntoon ja mukaan, mutta ne poissaolot on pikkusen häirinyt meidän valmistautumista, mutta että niitä nyt kauden aikana tulee, että meillä oli riittävän hyvä miehistö tänään taistelemaan pisteistä, mutta yhtään ei jäänyt mukaan. No niin, annetaan sitten Rapalle mikki ja otetaan pelistä kommentit. No, kuten tässä on käynyt selväksi myöskin naapuripuolet, niin mun mielestä se ensimmäinen puoli oli selkeästi meidän. Me oltiin vähän hitaita sen pallon kanssa siinä vaiheessa ensimmäisellä puolella, että me oltaisiin saatu enemmän luotu maalipaikkoja, koska me oltaisiin pystytty liikuttamaan palloa nopeammin ja päästy vähän lähemmäksi Vaasan maaliin ennen kuin pistetty sitten palloja pystyyn sinne väleihin. Ja ensimmäisen puolen erittäin hyvin toimisi meidän vasen laita ja sitten me käytiin pikkusen meidän oikean laidan pelaamista tuossa puolella läpi ja se oli tosi hyvä alku sitten. Se tasapaino niin kuin heilahti meidän omassa pelaamisessa, niin meidän oikea puoli rupesi toisella puolella toimimaan. Ja sitten tietenkin vasen jää vähän vähemmille palloille sitten siinä toisella puolella. Ja sitten tosi kiva, että nuori Saku Savolainen onnistui jälleen, että on onnistunut ollut KuPSissa tärkeä pelaaja, meillä on ollut monessa pelissä tärkeä, varsinkin vaihdosta tullessaan, niin on tuonut todella hyvää vaarallisuutta. Mielestäni oli muutama aiempikin tilanne jo pelitilanteita, missä oli viitta vaille pääsemässä paikkoihin. Ja sitten totta kai kiva, että pääsi puskemaan sen erikoistilanteen sisään. Sitten loppuun pikku vaikeuksia siinä mielessä, kun siinä meni Markitsilta, tuli verta tai niin kuin tuli joku tätä verta tuli sen verran, että oli pakko ottaa nopea vaihto siinä sitten ja sitten joutui aika kylmiltä niin mä kartin sisään. Ja se on tosi vaikea, kun puolustuslinjaan lähdet tuossa kohtaa koskemaan 1-0 ja Vaasa selkeästi otti isoa riskiä, löi 3 alakerralla ja rupesi lyömään suoraan isoa palloa sinne ja kaikki ajat niin kakkospalloa pelaamaan käytännössä. Ihan ok tapa sitten siinä kohtaa laittoi painetta sinne meidän päätyyn, mutta mun mielestä ne ei saanut
maalitilanteita muuta kuin sen kulmatilanteen, mikä jäi se pallo pomppimaan, missä oli varmaan 20 ja se meillä omassa boksissa, niin, niin se oli se ehkä varmaan Vaasan niin vaarallisin tilanne. Että hyvin, hyvin kurinalainen, rauhallinen puolustuspelaaminen, otetaan pois se viimeinen kyppi tai se lisäaika plus 4-5 minuuttia ennen sitä. Ja vasta hyvillä mielillä lähdetään menemään tota, no, kohti sunnuntaita ja kapin peli, joka on erittäin tärkeä. Joo, miten puhuit tuosta oikein laidan pelaamisesta, mitenkä näet Adun tilanteen tällä hetkellä? No tota noin niin, kuten mä sanoin tuossa silloin, kun meillä oli se avauspressi, niin meillä tuli silloin oli Kulibali yksi pelaaja. Mä sanoin, että Kulibali osalta pitää odottaa, että hän tulee siellä syksyllä, että 18-vuotias pelaaja, joka tulee eka kerta Eurooppaan, niin ei pidä odottaa mitä iso suoritus tällä hetkellä, mutta kehittyy erittäin hyvällä aikataululla. Mä sanoin myöskin, että Babacar Diallo, se menee suoraan ruutuun ja pitää esiintyä myöskin niin kuin jouhevasti tuossa joukkueessa, että ei ole mitään sisäänajoaikoja eikä muuta. Ja sitten Fredyn osalta niin pidetään, niin kuin annetaan ajeta sisään sitä poikaa tuonne jonnekin kesäkuun puolen väliin. Mä sanoin sen silloin jo ja me ollaan edellisiin sisäänajossa. Ensimmäinen poika ei kovin hyvä esitys mun mielestä, mutta toisella puolella se aika, minkä se oli kentällä, mun mielestä oli tosi hyvä. Se mikä 20 minuuttia sitten mä otin. Se oli enemmänkin vähän niin kuin taktinen vaihto siinä mielessä, että tuota, me tiedettiin mitä me haluttiin siinä kohtaa, että me haluttiin ne kolme pistettä, mutta totta kai Fredy itse tietää, että niin kuin pelituntuman puute on se, mikä on se isoin juttu, mutta ei se osaaminen on siellä ja meidän pitää, hän tuli tänne saadakseen niin uuden alun ja mun tehtävä on jelpata sitä, ei pelkästään minua, vaan meidän joukkueen ja tämän ympäristön, että please antakaa pojalle aika. No ja antakaa lisää kysymyksiä. Elleni, oli hyvää kotimatkaa.